Moikka! Tänään mä ajattelin kertoa teille mun kolmesta lempisarjasta. Mä oon valinnut nämä sarjat sen perusteella, että mä oon lukenut ne monta kertaa. Ja ne on ollut mun mukana jo useamman vuoden. Mun lempisarja on ehdottomasti Harry Potter. Mä oon lukenut ensimmäiset Harry Potterini, kun mä oon ollut noin 9 vanha. Eka Potter-kirja, minkä mä ikinä luin, oli Harry Potter ja liekehtivä pikari. Mä olin mun kummitarin ja sidän luona yötä. Ja jostakin syystä heillä oli tää neljäsosa siellä heidän mökillään. Mun kaveri koulussa oli puhunut mulle tästä sarjasta, mutta en oikeastaan tiennyt Harry Potterista mitään etukäteen. Ja päätin noin vaan lähteä lukemaan tätä neljäsosaa ekana. Ja sille matkalle mä sit jäin. Tää nelonen on edelleenkin ehdottomasti mun lempikirja tästä sarjasta. Mä oon lukenut tän varmaan jonkun 20 kertaa. Mä oon ihan ultimaattisen rakastunut tähän sarjaan. Mulla on totta kai nää kaikki kirjat suomeksi. Mut sen lisäksi mulla on ne myös englanniksi. Ihan näillä niin sanotusti alkuperäisillä lasten kansilla. Ja sen lisäksi mulla on ruotsiksi 3 osaa. Ykkönen, kolmonen ja nelonen. Mutta se ykkönen on mun kaverilla ikuisuuslainassa. Näissä ruotsikirjoissa on muuten aivan ihanat kannet. Mä oon aivan rakastunut näihin. Sen lisäksi mä kerään myös näitä kuvitettuja pottereita. Mulla on 2 ekaa suomeksi, mutta mulla on kohta tulossa synttärit. Ja mä pyysin tätä 3. osaa mun puolisolta saksaksi. Ja mä ajattelin, että mun pitäisi ehkä myydä nämä kappaleet. Ja sit hankkia ne eka ja tokakin osa saksaksi. Koska tuntuu jotenkin pöljältä, että mulla on nää niinku samat kirjat samalla kielellä 2 kertaan. Mä voisin hyvin hankkia nääkin saksaksi. Sitten muut Harry Potter-kirjat, mitä mulla on, niin on totta kai tää Kirottu lapsi. Ja sitten nämä niin sanotut Harry Potter-koulukirjat, eli Ihmeotukset ja niiden olinpaikat. Ja tää Huispaus kautta aivojen. Mulla on nää englanniksi, koska mä oon ostanut tän Briteistä ja tän New Yorkista. Ja tän mä taas on aikanaan saanut joululahjaksi mun kaverilta. Tää on siis The Tales of Beedle the Bard, eli Siuntio Silasakeen tarinoita. Musta tuntuu, että mä en ikinä tuu kasvaa Harry Potterista yli. Mä oon tosiaan lukenut näitä melkein koko ikäni. Ja oon kasvanut näiden parissa. Silloin kun mä aloitin näin, niin tosiaan 4 ekaa kirjaa oli tullut ulos ja suomennettu. Ja se odotus siihen 5. kirjaan oli aivan jumalattoman pitkä. Tuntuu, että se kesti aivan ikuisuuden. Sen takia mä oon lukenut ton Liekehtivän pikarin niin monta kertaa, koska mä vaan niin luin sitä niin monta kertaa, kun mä vaan ehin ootellessani sitä vikaa 5. kirjaa. Harry Potter on myös tutustunut mut fanikulttuuriin. Potterien ansiosta mä tutustuin fikkimaailmaan ja vietinkin suuremman osan mun teini-iästä lukien kaiken maailman Harry Potter-fikkejä ja myöskin kirjoittain niitä itse. Ja ilman Harry Potteria mun elämä olisi tosi erilaista. Mä oon löytänyt sitä kautta ihan hirveästi hienoja ihmisiä ja kavereita. Ja se yhteisö, mitä suomenkielisessä Harry Potter-skenessä on, niin on kyllä ihan huippu. Harry Potter ei kyllä lähtee mustakulmallakaan. Se on vain yksinkertaisesti kaikkien aikojen paras sarja ikinä. Mun toiseksi suosituin kirjasarja on L.M. Montgomeryn Anna-sarja. Kerää niitäkin. Mulla ei ihan kaikkia vielä oo, koska näitä vanhempia painoksia on ollut helppo metsästää kaiken maailman kirpputoreilta, mutta niitä 2 niin sanotusti viimeistä Anna-kirjaa, jotka on suomennettu 2000-luvulla, on todella vähän. Ja se painos on loppu niistä. Joten mua harmittaa ihan kauheasti, että mulla ei vielä ole niitä. Mutta pääasia, että mulla on erityisesti nämä 3 ensimmäistä, koska niistä mä tykkään kaikista eniten. Anna oli ehdottomasti yksi mun lapsuuden suosikkihahmoista. Mä tykkäsin ihan hirveästi siitä, että se oli niin omapäinen ja rohkea tytöksi. Ja sillä oli sellainen tosi menevä asenne. Mä oon ollut pienestä pitäen kiinnostunut kirjoista ja kirjoittamisesta. Ja Anna on ollut ihan samanlainen, joten ei ihmekään, että mä oon löytänyt meidän väliltä paljon yhtäläisyyksiä. Erityisesti tää eka kirja on kyllä ehdottomasti mun lemppari. Anna pääsee siinä hänen uuteen kotiinsa, ja musta on ihana seurata, että miten Marilla ja Matthew ottaa hänet
suojiinsa ja miten heidän pieni perheensä alkaa siitä oikein kehittyä. Tämä on kyllä myös sellainen sarja, mihin mielelläni tartun uudestaan ja uudestaan. Ja tällä on erittäin paljon tunnearvoa. Tämä sarja tuskin olisi noussut mun lemppariksi, jos mä olisin ekan kerran lukenut tämän tälleen aikuisiällä. Mutta koska mä oon lukenut tämän ekan kerran joskus ala-asteen loppupuolella, niin mä oon ollut tässä samanikäinen kuin Anna itse. Kun mä oon lukenut tämän kirjan, niin mun on ollut tosi helppo samaistua tähän kirjaan. Ja tämä on kyllä ollut sellainen ihan ykköslukukohde mulle. Oon lukenut sarjan monta kertaa läpi ja tämä on kyllä sellainen, mikä aina nostaa hymyn huulille ja tuo sellaisen hyvän olon. Runotettu sarjaa mulla ei ole yhtään sellainen niin lämmin tunne, koska mä oon lukenut sen vasta silloin, kun mä oon ollut muistaakseni 18. Joten mä en ole ollut yhtään niin samalla aaltopituudella sen päähenkilö Emilian kanssa, vaikka kyllä siitäkin sarjasta tykkään. Se mua vähän harmittaa, että muistaakseni mulla on aikanaan jäänyt tää Sateenkaarinotko kesken. Ja lisäksi mä en oo lukenut ollenkaan tätä Ingelsen Rilla-kirjaa. Mä en edes muista, mikä tämän nimi on suomeksi. Mä tykkään erityisesti noista Anna-kirjoista siitä, että se on niin elämän iloinen ja veikeä just noissa sen nuoruusvuosista kertovissa kirjoissa. Ja niissä Anna oikeasti on sellainen tosi eteenpäin vievä ja sellainen varsin räiskuva hahmo. Kun taas siinä vaiheessa, kun se menee Gilbertin kanssa naimisiin ja perustaa oikeasti perheen, niin musta tuntuu, että koko hahmo ehkä vähän niin kuin taantuu. Mutta se on ehkä myöskin jonkinlaista reflektiota tuon Ellen Montgomeryn omaan elämään ja siihen, että miten hän itse sitä naisen asemaa on niin kuin oman elämänsä kulussa sitten kokenut. Kolmas mun lempisarja on Robin Hoodin Fitz-sarja. Tämä sarja koostuu kolmesta eri trilogiasta. Tämä eka on Näkijän taru, toinen on Kultainen lordi ja kolmas Näkijä ja narri. Ensimmäisessä trilogiassa tutustutaan Fitzin hahmona. Fitz on siis kuninkaallisen suvun äpärälapsi, joka otetaan tänne linnaan asumaan ja hänestä koulutetaan kuninkaan salamurhaaja. Fitz on siitä erikoinen, että hänellä on tämän näkijäsuvun kaksi hyvin salaista kykyä. Toinen niistä on taito, joka on tietynlainen maaginen kyky. Ja sitten toinen on vaisto, joka on hyvin halveksuttu taito, joka mahdollistaa sen, että Fitz pystyy kommunikoimaan eläinten kanssa. Tämä toinen trilogia sijoittuu noin 15 vuotta tuon ensimmäisen trilogian jälkeen. Näissä on tosiaan tosi pitkät aikavälit näissä trilogioissa, että nämä kirjat käsittelee useamman vuoden tapahtumia aina. Tämä tosiaan sijoittuu 15 vuoden päähän tuosta edellisestä trilogiasta. Ja tässä on sitten enemmän sellaista seikkailullista makua. Tämä kolmas trilogia taas sijoittuu about aikaan, kun Fitz on noin 50. Ja tässä päästään käsittelemään enemmän sellaisia perheeseen liittyviä asioita. Ja tässä sarjassa on myöskin erittäin paljon seikkailuja. Mä en ole itse asiassa tätä viimeistä osaa vielä lukenut, koska mulla on ollut sellainen pöyli tavoite, että mun pitäisi lukea nämä ykkönen ja kakkonen uudestaan, että mä pääsisin tämän kolmannen pariin. Ja koska mulla on tässä viimeiset puolitoista vuotta ollut ihan kauhean lukuvimma päällä, niin mä en ole tietenkään saanut luettua tällaisia jäätävän paksuja kirjoja sitten näin montaa yhtä aikaa. Tässä ekassakin osassa on yli 600 sivua ja seuraavassa osassa 750. Mutta mulla on todella vankka tavoite saa nämä viimeistään kesäkuussa aloitettua, niin että mä viimein pääsin tähän viimeiseen osaan. Toisaalta mä oon myös tosi surullinen, että tää sarja nyt oikeasti loppuu tähän, koska mulla on ollut ihan mielettömän upeaa tämän sarjan parissa. Musta Fitz on yksi parhaimpia hahmoja, joista mä oon ikinä lukenut. Koska me aloitetaan toi sarja jo ihan siitä, kun Fitz on ihan pieni. Ja seurataan sitä tosiaan koko sen nuoruuden ja aikuisiän läpi. Niin siinä pääsee kehittämään sellainen upea hahmokaari, millaista ei muuten todellakaan pääse monesti kokemaan. Esimerkiksi Harry Potterissa on 7 kirjaa. Mutta loppujen lopuksi ne käsittelee vain 7 vuoden tapahtumia, kun taas tässä sarjassa mennään niin kuin vuosikymmeniä eteenpäin, jolloin se hahmon kehitys on aivan erilainen, koska jokainen tietää, että et sä ole yhtään samanlainen, jos sä oot vaikka 10-vuotias, kun sä oot vaikka 40-vuotias.
mä oon ihan super innossani siitä, että miten hyvin Robin Hobb on tämän Titsin hahmon kirjoittanut. Jos et ole lukenut tätä sarjaa, suosittelen ehdottomasti. Tämä on aika poliittinen sarja. Tässä on tosi paljon kaikkia valtataisteluja ja erilaisten vallantekijöiden erilaisia suhteita. Tosiaan tämä on aikuisten fiktiota ja aikuisten fantasiaa, mutta tämä on mun mielestä sellaista enemmän kevyttä fantasiaa, että tässä ei ole mitään sellaisia sota-elementtejä tai mitään sellaisia, vaan enemmänkin keskitytään siihen niin kuin ihmisten arjen kuvaamiseen ja just siihen, että miten Fitz kehittyy ihmisenä ja millaisia kokemuksia hänellä on ja mitä hän niistä kokemuksista sitten oppii. Tämä on aivan huippusarja. Tykkään ihan hirveästi. Ja tosiaan nämä kaikki kirjat löytyy suomeksi. Myöskin tämä Virka-trilogia suomennetaan. Mä en nyt muista, onkohan tätä vikaa osaa suomennettu, mutta sitä ollaan ainakin suomentamassa. Joten jos et halua lukea englanniksi, niin nämä kaikki löytyy suomeksi. Aivan huippusarja. Suosittelen todella paljon. Tässä olisi mun kolme lempisarjaa. En tosiaan lähtenyt listaamaan kaikkia mahdollisia sarjoja, joita olen lukenut ja joista olen tykännyt, vaan valitsin tähän nyt nämä kolme, joita mä absoluuttisesti rakastan ja joita haluan lukea uudestaan ja uudestaan ja joita todella lämpimästi suosittelen myös muille. Ootko sä lukenut näitä kyseisiä sarjoja? Mitä oot niistä mieltä? Mitkä on sun kolme lempisarjaa? Laita kommenttia alle. Kiitos kun katsoit videon ja nähdään seuraavassa. Moikka!